Mitäs teille kuuluu pitkästä aikaa? Onko tapahtunut mitään jänniä juttuja elämässä? Anteeksi tosiaan tää hetkellinen hiljaiselo, mutta tosiaan mulla on ollut tässä nyt tosi paljon uusia juttuja, mitkä on nyt varmistunut. Ja itse asiassa tää vlogihan koskee nyt niitä uusia juttuja, mistä mä nyt kerron sitten teille, mitä ne on. Ja toinen asia, miksi on ollut pientä hiljaiseloa, on se, että tosiaan sen Bikini Fitness-vlogin jälkeen niin mulla oli semmoinen olo, että tai kun se oli tosi suosittu postaus ja siihen tuli hirveästi kommentteja, niin mitä mä voin tehdä isompaa, suurempaa tai yhtä mielenkiintoista nyt sitten seuraavaksi. Ja sit mä asetin itselleni hirveät paineet ja mä just tästä sanoinkin Jerelle, just oliko se toissapäivänä vai koska, että kun mulla tuli semmoinen olo, että ei ole mitään tavallaan, että mä voisin tehdä isompaa tai silleen niinku, tai miten mä saan tästä niin vielä paremman näistä seuraavista vlogeista ja miten mä saan koko ajan tehtyä paremmaksi tämän mun blogia, koska mä haluan, että tää on semmoinen seuraamisen arvoinen blogi ja että mä annan teille lukijoille oikeasti jotakin, tai katsojille. Blogihan tää on. Mutta tosiaan nyt mä ajattelin, että mä kerron vähän uusista kuvioista, mitä nyt on tapahtumassa ja sitten ensi sunnuntaina saat vähän sitten päästä sisälle siihen, mitä mä syön päivisin. Ei ruokapäiväkirjaa tulossa silloin sitten. Mutta tosiaan nämä uudet kuviot, eli missä mä aloittaisin? No, nyt mulla on ainakin perjantaina Radio Moreenissa puolen tunnin haastattelu, keskustellaan tästä mun fitnessmalli urasta ja yleensäkin mitä tää kaikki sitten on. Eli kannattaa silloin kääntää Radio Moreeni päälle, jos on vaan kuuluvuusalueella. Eli kello 14 tosiaan on se haastattelu mulla siellä. Ja nyt 9. tammikuuta, eli ensi tammikuun 9. päivä, mulla alkaa personal training koulu. Yeah! Trainer for Juula. Mä tosiaan suoritan sen tuon liikuntakeskus Koukoon kautta. Eli se on 9 kuukautta kestää, tosi laaja koulutus. Ja sit mulla on tosiaan valtuudet toimia personal trainerina, eli heti vaan kun mä saan toimia sellaisena, niin tervetuloa asiakkaaksi. Mä pyrin olemaan ja kehittyy mahdollisimman paljon. Mä oon siitä tosi innoissani, koska se on semmonen niin kuin kaikki terveyteen ja hyvinvointiin liittyvä on mulle semmonen niin lähellä sydäntä. Kun niihin on itse perehtynyt jo monta vuotta, niin mikä sen parempaa kuin päästä syventää enemmän osaamistaan ja muutenkin sit oikeasti oppii. Niin ihan sairaan kivaa. Mä alan myös nyt vuoden alusta vetää jumppia Koukolla. Se varmistuu tarkemmin lähempänä, kun noin lukkarit tulee valmiiksi, mutta tosiaan, jos oot liikuntakeskus Koukoon jäsen, niin tervetuloa sitten jumppailemaan mun kanssa. Se on kans yksi ihan sairaankin juttu tosiaan, kun siinä saa itse tehtyä samalla treeniä ja innostaa toivottavasti muitakin sitten treenaamaan. 2. tammikuuta, käytännössä 4. tammikuuta, tapahtuu myös yksi tosi iso juttu mun tulevaisuuden elämän kannalta, ihan loppuelämän kannalta. Mä en sitä vielä paljasta, se jääköön yllätykseksi, mutta se tulee olemaan semmoinen mitä ihmettä juttu sitten, kun mä paljastan sen, mutta saa nähdä mitä mielipiteitä se sitten jakaa sitten. Ja mä oon nyt tosiaan aloittanut myös Koukolla kirjoittaa blogia, eli sieltä voi myös lueskella nyt tulevaisuudessa sitten mun juttuja, että nehän ei koske sitten mua, ainakaan aina, ne jutut, että ne koskee muun muassa Koukoon henkilökuntaa ja muita ihmisiä kiinnostavia asioita. Se on käytössä Koukoon jäsenille suunnattu blogi, että siellä jaetaan kaikenlaisia treenivinkkejä ja ruokailuvinkkejä ja muuta, niin mä sit siellä kirjoittelen, niin siellä kans voi käydä lueskelemassa sitten mun tarinoita. Olisikohan tässä nyt sitten muuta ihmeellistä? Ei varmaankaan sen kummaisempaa. Treenimotivaatio on ihan älyttömän kova nyt. Mä sain just eilen Johannalta, mun ihalta valmentajalta, uuden treeniohjelman ja ihan sairaan innoissani pääsin ensi viikolla sitten aloittamaan sitä, että tuossa oli just tuo yksi ajanjakso, missä mä olin tosi väsynyt ja mulla oli tosi motivaatio kadoksissa. Mä en tiedä, johtuiko se tuosta koko kisajutusta ja kaikesta, kun tää tuli niin yhtäkkiä mun piti ollakin jotain. Mä olin luonut itselleni hirveät skenaariot, mitä mun täytyy olla. Ja niin kuin ehkä se kaikki vähän silleen taas itse asetti itselleen hirveästi vaatimuksia. Hyvinhän tää nyt on lähtenyt sujumaan, että eipä siinä sen ihmeellisempää, mutta nyt on taas niin kuin oma itsensä olo. Ja mulla oli tosiaan tuossa hetken ajan semmoinen olotila, että mä olin hukannut itteni. Ja mun poikaystäviä kuitenkin viettää mukaan eniten aikaa, niin se sitä sitten sanoikin, että mä en ole yhtään oma itteni, että mikä mulla niin kuin on, että mä oon tosi apaattinen ja semmoinen.
niin se johtuu ihan, en tiedä missä se johtuu, mutta nyt mä oon taas onneksi oma iloinen itteni, että kun mä oon oikeasti tosi positiivinen ihminen, että elämä on ihanaa. Elämä on ihanaa, niin se oli kyllä tosi harmillista. Huomasin itsekin itsestä, että mä nukahin 8 aikaa illalla ja siis oli ihan jotain omituista. Mä epäilen, että siinä purkaantui joku stressi tästä kaikesta. Mutta se on nyt onneksi mennyttä elämää ja nyt taas oma itteensä ja löytänyt tämmöisen ihanan kultaisen keskitien. Ja niin se elämä vaan kantaa, että mä tiedän, että moni ajattelee, että tuleekohan tästä mun hommasta mitään. Mä oon itsekin ajatellut, että tuleekohan tästä mitään, mutta unelmia täytyy oikeasti tavoitella ja mikään ei ole mahdotonta, eks niin? Ja toivottavasti kaikki muutkin lähdette tavoittelemaan unelmia sitten. Ja tosiaan nyt on muutamat tytöt just laitellut mulle viestiä siitä, että haluais hakea fitnessmallikilpailuun ja tulee sanoa mulle, että on seurannut tämän mun matkaan, niin aivan ihania viestejä, kiitos niistä vielä näin yleisestikin. Ja tosiaan sellaisia, jos nyt katsot tätä ja mietit, haluaisitko hakea kilpailuun mukaan, joskus ota muuhun yhteyttä, sä voit kysyä multa ihan mitä vaan, mä vastaan kyllä kaikkiin kysymyksiin parhaani mukaan ja autan kyllä, että multa saa aina kysellä, ei tarvii miettiä semmosia, mutta ei varmaan ollut muita uusia ihmeellisiä juttuja kuin nämä nyt sitten, niin pysytään kuulolla ja sunnuntaina tosiaan sitten mun ruokapäiväkirjaan saatte nähdä, mitä tämä fitnessmalli päivässä oikein syö. Niin ja tosiaan Tikiksen kanssa tehdään. Ai niin, me tehdään Tikiksen kanssa semmonen treenivideo, se kuvataan nyt 7. joulukuuta. Elikkä se on sit kans semmonen ihan sairaan kiva juttu, että se, kunhan se on valmis, se tulee ulos, niin linkitään sen kyllä kans tänne. Kyllä. Ja Kuntosalin fitnesslehteen tosiaan tulee kans kohta juttu, että jos joku sitä lueskelee, niin sieltä pääsee kohta kans lukemaan musta ja näin. Semmosta. Mut ihanaa viikon jatkoa kaikille. Nautiskellaan elämästä ja rakkaista ja lähimmäisistä ja tavoitellaan nyt unelmia, eksie? Ne on ne, mitkä pitää meidät semmosena virkeinä ja mikään ei ole mahdotonta kun uskoo, siellä vaan taivas on rajana. Ihanaa viikon jatkoa. Palataan. Hipsu!